kilpa-autoilulegenda Jyrki Juhani Järvilehto. Sä oot tänään tehnyt paluun prototyypin rattiin 13 vuoden tauon jälkeen. Mistä moinen hullutus? Tässä oli semmoinen juttu, kun Tuomas Siltanen soitti ja sanoi, että nyt olisi tämmöinen mahdollisuus, että tulet vähän kokeilemaan protoa tänne. Että täällä on LMP3 ja LMP2. Ja sitten se tuli oikein meidän käymään, istuttiin autotallin sohvalla. Ja se sanoi, että tuu nyt kokeilemaan. Mä olin, että ei jumakautta. Että niin kuin ihan oikeasti, että tästä on 15 vuotta, kun mä oon mitään kunnon peliä ajanut. Että nämä on niin nopeita nämä protot. Ja no sitten kun se oli lähtenyt siitä, niin mä sanoin, että mä soitan seuraavan päivänä. Mutta kyllä mä tiesin jo päätöksen, että mä menen kokeilemaan. Mutta silti mä sanoin, että sen enempää ei tehdä, että jos ei se niin kuin tunnu. Että kyllä mä tiedän heti, että se tuntuu hyvältä tai huonolta, niin sen mukaan sitten mennään. Ja no tietysti se tuntui hyvältä, ikävä kyllä sekin. Että oli hauskaa, siis todella hienoa. Eihän noin sillä lailla protot muuttunut mihinkään. Tietysti on isolla downforce-määrillä, moottorit on parantunut ehkä. Tietysti säännöt on vähän muuttunut ja niin poispäin, mutta edelleenkin niin kuin tekniikka aika samalla samaa, mitä se on ollut viimeiset parikymmentä vuotta protoissa. Mutta tietysti Kymin ringin ratana, niin en ole käynyt täällä aikaisemmin ja nyt oli ensimmäiset testit siitä. Että kyllä mä ymmärrän ehkä sen, että moottoripyörillä niin on ehkä hidasta mutkaa ja vähän liian tiukkaa ja syheröä. Mutta sanotaan, että tuommoisen varsinkin protolla, kun sulla on hyvät downforceit ja tehoa, että suoran päähän pääsee kuitenkin sen 300 ja pysäyttää voi todella myöhään. Ja sitten just, että on muutamia noita nyppöpaikkoja ja semmoisia sokeipaikkoja, niin tietysti downforce-autot ne pitää aika hyvin joka paikassa. Että hieno laske. Yllättävän hyvä tekninen rata ja sanotaan, että nuorille hyvää harjoittelua, koska tuossa on nopea paikka ja nopeita mutkia on muutamia ja sitten on paljon hitaita pitkiä, missä oppii justiin sitä auton käsittelyä ja kaasun käyttöä ja justiin sitä, että mistä löytyy ne viimeiset 100-10 osat tuohon radan käyttöön. Että siinä mielessä niin kuin hyvä paikka. Kuinka kiinnostunut olet kilpailemaan tällä autolla? Kyllähän se tietysti kiinnostaa, mutta sitten täytyy vähän katsoa sitä realiteettia ihan peilistä, että äijä on 54. Että kyllä se pikkuhiljaa rupeaa niin kuin nuorten juttu olemaan. Että tietysti pystyy vielä kokemusta ja mä uskon, että se vauhdin puolesta ihan hirveästi ei tietysti mihinkään, mutta se vaatii tietysti aika paljon vielä testaamista ja ajamista ja just sitä, että sä pääsit kaikkiin juttuihin sisään. Että ensimmäisessä tietysti tänään kyllä just se, kun kaverit lyö sulle 3 sivua niin kuin kaikkea dataa autosta, että mitä kaikki napit tarkoittaa ja sä katsot, että ei jumaa kautta, että miten nämä niin kuin saa niin kuin teksä hanskaa ja sitten loppujen lopuksi tärkeä on tietysti, että on päävirta ja sähköt päälle ja sitten starttinappi, mutta tietysti siellä on paljon telemetriä ja sutimisen estoja ja moottorin vääntökäyriä ja rattioja yhtä täynnä niin kuin nappuloita, mitä on tietysti Formula 1:ssäkin melkein, että aina tuommoinen, niin kuin että sä pystyt niin kuin kaikki ottaa sisälle ja osaat kaikkia nappeja käyttää ja sä tiedät ihan tasan tarkkaan, mitä sä tarvitset käyttää. Se vaatii tietysti monta päivää testiä, niin kun sä oot ihan sisällä siinä hommassa. Keo Ace Racing, kerro vähän, mistä on oikein kysymys. Se on tämmönen suomalais-tanskalainen yhteistyö, että Keo Racing tai entinen Keo Racing, joka on kilpailu formularelluissa aikoinaan ja sitten LMP3:ssa viimeisimmät vuodet. Sitten 2019 hankkivat LMP2:set ja sitten päätettiinkin vähän tehdä yhteistyötä tuossa loppuvuodesta jo, jonka jälkeen sitten maailmantilanne vähän muuttui ja sen muutoksen aikana tuli tämmöinen muutos, että lyöttäydyttiin täysillä yhteen ja tänä päivänä niin Keo Racing ja EA's Oy lyöttäytyi yhteen ja siitä tuli Keo Race. Tänään täällä on erilaisia Dallaran valmistamia prototyyppejä. Millaista rata-autoista oikein on kysymys, noin, jos lyhyen kaavaan puetaan? No aika villistä. Villistä vekottimesta ja täydestä niin kuin kilpurista. Uskallan väittää, että Suomen radoilla ei nyt ehkä tämmöistä ihan joka päivä nähdä. Ja näillä ajetaan kuitenkin Le Mansin 24-tuntista kisaa ja Rolex Daytona 24 sun muuta. Että ja siellä ne on kuitenkin niinku se toisiksi kovin luokka, että tämä LMP2. Että kyllähän ne on täysverisiä kilpureita. Nyt kun eletään syyskesää, millaiset on tiimin suunnitelmat tulevalle talville ja sitten varsinaisesti ensi vuodelle 2021?
No jos kaikki menee hyvin ja kaikki virukset sun muut pysyy niinku rauhallisena, niin ajatus on, että osallistutaan IMSA WeatherTech-sarjaan Jenkeissä. Ensimmäinen kilpailu olisi Laguna Secassa Los Angelesissa lokamarraskuun vaihteessa. Ja sitten siitä jatkettaisiin Sebringin 12-tuntiseen kilpailuun marraskuun puolessa välissä. Ja sitten lasketaan myös vielä tähän kauteen se Rolex Daytona 24, mihin osallistuttaisiin. Ja toivotaan, että se onnistuu ja saadaan hyvä kuskikokoonpano siihen. Ja sitten sen Daytonan jälkeen niin ajatuksena matkustaa takaisin Eurooppaan ja joko osallistua sitten European Le Mans-sarjaan 2021 tai sitten World Endurance Championship. Pitkän tauon jälkeen, kuinka raskasta tuommoista protoa on ajaa? Onhan se fyysinen, mutta tietysti tuossa niin kuin nykypäivän autoissa kaikissa niin ohjaustehostimet. Tuossakin on monta eri ohjaustehostin säätöä, mutta tietysti aina mitä kevyemmäksi laitat sen, niin sitä vähemmän sulla on tuntoa siihen rattiin. Ja se vaikeuttaa just sitä, että sä meet mutkiin, niin yhtäkkiä keula nappaa kiinni. Niin sä et tunnista, että kuinka paljon se keula ottaa kiinni ja sitten perä onkin irti. Et sen takia niin ohjaustehostit ei pysty käyttämään niin hirveästi, että se on aika niinku rajoitettu kuitenkin se, että mitä apua sä käytät siinä. Ja se oli ehkä niinku isoin tietysti tuossa noin. Kaikki on tietysti uutta ja erilaisella autolla, no tietysti erilaisella, mutta tämähän on dallara. Mä oon kuitenkin dallaralla ajanut Formula 1 silloin 90-luvulla, että sama tehdas tekee nyt näitä protoja. Ja aika mukava oli katsoa tietysti tuota autoa, että näki justiin sen dallaran italialaisen niin kädenjäljen tietyissä osissa. Ja ihan voi sanoa suoraan, että nuo osat, mitä tuossa on, niin voi hyvin verrata niin kuin Formula 1 90-luvulla. Että ihan samanlaisia juttuja on siinä nyt. 3 vuotta sitten kartingin parissa sä loukkasit itseäsi vakavasti. Pelottiko sua yhtään tänään lähteä ajamaan? Tai pelottaako sua yleensä kilpa-auton ratissa? Ei. Se on yleensä aina, kun heitetään lipat, niin sen jälkeen kun kipu on pois, niin silloin on kaikki muukin, ettei niitä muista. Tietysti vanhemmaksi tulee, niin aina kun hyvän lipa heittää, niin pidemmän aikaa se kestää tietysti toipuminen siitä, mutta ei ollut mitään. Ihan samahan tein kartingin kanssa, että heti kun oli siinä kunnossa, että pystyi hyppäämään uudestaan penkkiin, niin saman tien menoksi. Turhaan itse pidempään muistelemaan. Joo, siis mä oon AKK:n kartingin lajiryhmässä ja meillähän on siinä hyvä ryhmä, kuka on tehnyt nyt 1,5 vuotta päätöksiä. Se on 2 vuoden posti, mitä annetaan, niin kuin joulukuussa sitten taas vaihtuu miehiä tai osa jää sitten ja niin poispäin. Kartingi on hyvässä suunnassa ja varsinkin SM-kartingi niin on tässä nyt viimeisen parin vuoden aikana hyvin noussut. Tietysti tämä korona ja nämä kaikki vaikeat ajat on tuottanut aika paljon vaikeuksia niin kartingissa kuin kaikessa muussakin. Nyt ollaan saatu tietysti sarjat pyörimään ja SM-sarjat pyörimään ja muuta semmoista. Meillä on paljon harrastajia ja tietysti vielä enemmän yritettäisiin saada niin kuin nuoria harrastajia mukaan siihen. Ja sieltä saataisiin sitten seuluttuja ja nähtyä, että jos sieltä oikein todellinen kyky nousee. Meillä on tällä hetkellä muutamia hyviä kavereita, mutta ne on hyvin nuoria vielä.
Että jos niin kuin katsotaan, että meillä olisi tulevaisuudessa Formula 1-kuljettaja, niin joudutaan aika pitkälle katsoa, kun nyt puhutaan kavereista, jotka on 11-13-vuotiaita. Että siitä on vielä aika pitkä matka siihen, että ollaan Formula 1. No tietysti 13, Verstappeni 17 ykkösessä, vai mikä se oli, että ei nyt tietysti sillä lailla moneen vuoteen, monta vuotta ole, mutta kuitenkin niin kuin Suomesta meneminen eteenpäin ja rahoitusten löytäminen ja niin poispäin, niin se ei välttämättä ole ihan samanlainen tähdenlento, mitä voi olla yksi hyvä esimerkki, kun on Max Verstappen. Mutta kuitenkin niin kun kyllä sieltä tulee, ja tärkeintähän meillä on kuitenkin se, että pystytään niin kun pitämään kartingin korkealla tasolla, ja sitten justiin se, että nämä nuoret isiensä kanssa saisi hyviä yhteistyökumppaneita Suomesta, koska tärkeintä on just se, että lähdetään ulkomaille ajamaan, ja mennään Italiaan, talvisarjat, kaikkea muuta. Siellä on kaikkein kovin kartingmaailma. Ja sun on pakko mennä sinne, ennen kuin sä voit sanoa, että kuinka hyvä sä oot kartingissa. Ja kun kartingissa oot hyvä, sut on pistetty jo vähän huomiolla ja tiedetään nimi, niin siitä on hyvä lähteä sitten rakentamaan sitä uraa pikkuhiljaa eteenpäin. Sä seuraat työsi puolesta tänä päivänä Formula 1 todella tarkasti, mutta jos muistellaan sun aktiiviaikoja, niin sä ajoit yhdessä semmoisten kavereiden kanssa kuin Alain Prost, Ayrton Senna, Mihai Schumacher, Nigel Mansell, René Arnoux. Millaisia muistoja sulla on omasta urasta nyt, kun siitä on aikaa kulunut 30 vuotta reilusti? No eiköhän se ole vähän samanlainen juttu aina, kun on esimerkiksi kavereilla, ketkä on armeija käynyt. Että ehkä semmoinen heti sen jälkeen niin ei välttämättä, mutta sitten jää kaikki niin kuin ne hyvät ja positiiviset puolet mieleen ja kaikki hyvät päivät. Tietysti autourheilus yleensäkin, niin kyllä sun harmaita ja sateisia ja huonoja päiviä on tosi vähän. Et kyllähän se yleensä aina, että jos sä saat olla kilpa-autoilija ja ammattimainen, niin sehän nyt on niin kuin parasta, mitä maan päällä voi melkein olla. Että hyviä muistoja kaikki on ollut ja paljon on nähnyt ja sitten tietysti erilaisia luokkia. Aina ollut niin kuin hyvien merkkejä ja tehtäiden kanssa tekemisissä ja muuta semmoista. Että on ollut niin kuin kiva pitkän aikaa.